sinä miksi oot rakkahin mulle? Tällä hetkellä sanomatta jää, mutta soitan ja kerron sen sulle. Mitä nyt minä en vois selittää? Minä soitan sulle illalla kaiken sen, mikä syömessä kaikaa. Kunhan nousee kuu taivas tummentuu, kerron senkin, mistä nyt on vaiti suu. Minä soitan sulle illalla, sillä ilta on rakkauden aika. Nyt en kerro, en nyt mä vaikenen, mutta soitan sulle illalla. Pitäis sullekin opettaa, soitan. Teepä näin. Tämä ja tämä. Näin, tää on puhelimen merkki. Hyvä. Tää on niin vaikee. Jää normiin. Ei haittaa, me tanssitaan sunkin puolesta. Sata kielikin laulunsa vienoon, vasta puhkee kun nukkunut on maa. Hävy illan kun tummentaa tienoon, sydän kaipuunsa ilmi vasta saa. Minä soitan sulle illalla kaiken sen, mitä syömessä kaikaa. Kunhan nousee kuu taivas tummentuu, kerron senkin, mistä nyt on vaiti suu. Minä soitan sulle illalla, sillä ilta on rakkauden aika. Nyt en kerro, en nyt mä vaikenen, mutta soitan sulle illalla. Ne voi osallistua sitten. Ne saa harjoitella, joo. Minä soitan sulle illalla, sillä ilta on rakkauden aika. Nyt en kerro, en nyt mä vaikenen, mutta soitan sulle illalla. Tämä olisi hauska. Kuka se keksi? En mä tiedä. Molemmat alettiin tekemään. Niin, tämän. Tässä oli vaan niin hauskat sanat, että me ruvettiin molemmat tällain esiintymään. No se on ihan hieno vaihtelua. Vaihteluvirkistä. Pappa just sanoi, että ihmiset voisit osallistua, että jos ne katsoo moneen kertaan, niin nekin oppii. Se on niin liikuntaa saa harrastaa. No joo, vähän tanssitaan. Joo. Mun piti kysyä. Miten sun elämän aikana on pidetty yhteyttä muihin ihmisiin? Et esimerkiksi kun sä olit pieni ja sun isä oli sodassa, niin miten nyt piditte yhteyttä? No ei sitä, se oli äiti ja isä. Äiti ja isät sille harvoin tuli sieltä kirje sitten, että ei sillä kerinnyt tekemään, kun se oli sitä totista sotaa. Niin ei sitä semmoista ollut sitten aikaakaan. Että... Saitko sä sitten kertoa, missä se oli? No ei, sitä en oikeastaan mitään saanut kertoa. No sitten oli vaikea ottaa yhteyttä varmaan. Mutta kumminkin jossakin postilähetyksessä meni sinne, sitten tiesivät, missä pääsi se mies liikkuu. Niin tosiaan, niin ei siinä mitään. Entä sitten vähän myöhemmin, kun sä olit itse armeijassa, eli sitten kun sä aloit olla aikuinen, niin mites... Pystyitkö pitämään yhteyttä kotiin? No kyllä, puhelimella joskus soitin. Sotilaskodissa oli puhelinkoppi ja sieltä sai soittaa. Okei. Mutta oliko se maksullinen vai maksullinen, ilmanen? Maksullinen oli. Niillä palkoilla ei monta kertaa soittanut. Se ei pystynyt soittamaan. Se oli niin, liksat oli huonot siihen aikaan. Että... Entä sitten, kun te muutitte Valkeakoskelle mummonkaan, niin piditkö vielä yhteyttä kotiin? No kyllä, mutta eihän mummon kanssa. Ritvan kanssa. Mutta miten sitten piditte yhteyttä Kuusjärvellä? No puhelimella sitten. Kai se Ritva soitti sitten hänen vanhemmille ja minä soitin sitten kai joskus isälle sitten jotakin, mutta ei mulla mitään sen kummallisimpia asioita.
hän teki sitä omaa hommaa siellä ja minä tein sitten täällä omaa hommaa. Mutta sun hommaa. Veljiin sä oot aina pitänyt no paljon kyllä, yhteyttä. Kyllä, minä olen veljiin Aulikseen ja Aimoa en kyllä montakaan kertaa, kun se oli vähän sellainen hulivilipoika. Pillon missäkin oli menossa. Niin, niin. Sillä ei ollut aikaa siihen keskittyä semmoiseen muuhun. No miten te Eijankaan pidätte yhteyttä? No Eijan kanssa sitten jonkun verran puhelimella yhteydellä ollaan niin, sitten. Niin kuin nytkin, niin kyllä, kyllä. Niin kuin mekin. Mehän soitellaan tosi paljon, mutta yleensä videopuheluita. Joo. Mm-hmm. Ja sitten meillä on semmoinen sovellus, se on nimeltään Snapchat. Ja siinä voi lähettää niin kuin valokuvan itsestään ja kirjoittaa siihen vähän tekstiä. Mm-hmm. Niin niitä me lähetetään kyllä monta kertaa päivässä. Joo. Kaikki ihan hassujakin. Siinä voi, että pitäisi papalle näyttää. Siellä on semmoisia filttereitä, että se niin kuin venyttää kasvot ihan eri muotoiseksi. Niin semmoisia me lähetetään toisillemme paljon. En minä semmoisia rupea tekemään. No meidän täytyy näyttää sulle kyllä joskus. No, se on tosi ei tarvii. En minä semmoisia rupea kumminkaan tekemään. No se on joka tapauksessa meidän tapa pitää yhteyttä. No niin, mutta nuoria te olette siihen minun verrattuna. Mutta sitten kun mä olin Englannissa, niin sähän kanssa soitit mulle noin kerran viikossa. No kyllä, sitä aina silloin. Ja sitten voitaisiin seuraavaksi opetella se videopuhelu, niin voidaan ottaa videopuheluitakin. Mm, mm.